mitä mieltä sä siitä, jos sunnuntaina, tai jos ne tulee, niin kato, mun pitää lähteä maanantaina 9 junalla Turkuun. Niin ne vaihtoehdot on sellaiset, että sä viet mut Järvenpäähän 8:00. Tai mä menen sunnuntai-iltana niiden kyyliin. No, saatako ne itsenäiseksi? Se haapuu. Itsenäiseksi. Eihän se sitten mikään seikkailu ole. Se on mun pilo. Yksi... Mä oon nähnyt monia villasukkia siellä korissa, missä on niiden paikka. Miltä nyt näyttää? Onko se kaulakko? Ihanalta näyttääkin. No niin on. Varo, että ne putosi. Varo on ihan varomainen mun. Niin. Onhan se hieno. Se on tommonen lyhyt. Sitä äiti rupesi diistämään, niin sit se ei ollut enää niin esteettistä. Siellähän kato reippaana. Äiti oli tosi reipas.